Canada. Yes, sir. Viimeisiä viedään Pofin treeninkämpillä. Ollaan nyt vetämässä viimeisiä lenkkejä ennen sparrii. Se on vielä noin viikko jäljellä. Ensi viikolla sitten vähän kevyemmät herättelyt vaan ja painonpudotusta ja tälleen. Niin tässä on vaan enää tuo painohomma ja tämmönen. Ei enää, kaikki kova duuni on tehty, ei enää mitään muuta. Tuntuu, kohta on mäkivetoaika. Se on aina yhtä kivaa. Siinä on vähän itsestä 110 prossaa. Aina voittaa sitten kolmas erä. No ihan kiva lähteä Ranskaan katsoa, kai pääsee taas tosi tekemisiin ja mielenkiintoista pokki on itse asiassa tulee samanlainen vastustaja sillä Pasurin kanssa, mutta taas toisaalta kiva nää pokki pystyy ylipäätään komboon, liikun kättä hakee eri variaatioon, niin mielenkiintoista äänettä. Kaija dominoi siellä tällä kertaa. Tänään Bismarck päällä. Kaikki peli. Painaa ihan helvetti jalat. Ne ei siinä ole taatu kuulu asia. Se on just. Tapputreeni. Mäkivedot. Kokeilkaa jos haluatte tappi. Haastaa ittenne. Pulssi käy jossain 200. Kelkää laskenut. Huhu. Tää on mun biisi. Mun kehän näin.
Onneksi meillä on täällä salilla paljon tämmösiä vasureita kans, mitkä pystyy vähän vaihtaa puolia ja kikkailla, niin menee hyvin. Mä tuli just selviytyjistä, tiedätkö, että heidän on ihan pitu kovaa. Okei. Se ei tiedä, että selviytyä pomppuja. Eli sille riitä tai? Ei. No niin, saa siitä. Hyvyydyttääks se? Power.
And I'm trying to guide your partner. First 2 minutes that no more sparring. But not use elbow to head and be careful when men down. Can, but that be careful, not try knock down. Okay, can punch, can kick. You have to block with leg when they kick. You can block with leg, you can move. Sometimes you cannot kick back. They kick you can kick back there. Next time you can move it. And you have to look. Okay, when sparring, try to have IQ. Yeah, and be careful. First, we have 2 minutes no more. When 1 minute left, they just punch together. Boxing. Boxing together. First boxing, no? No. First, no more. 2 minutes. When last, 1 minute. Third, so you can boxing together. 1 minute left. So 3 minutes. First, 2 minutes, four, no more. Treenaan Pokinkaan. Treenaan viimeisen viikon. Vanha sparrikaveri. Ollut aika tehokas viikko. Koko tiimi on supportannut kaveria. Huomioidaan, että on iso matsi Pariisissa. Me ollaan itse täällä mun nyrkkeilysalilla. Kirkkonummel. Amin Asikaisen paikalla. Kello on joku 8. Valmistautunut aamureeniin. Ja päivällä mennään Pokinkaan. Ihan perinteiseen tapaan. Elikkä meillä on viimeistely. Se lähtee huomenna Ranskaan. Ja lauantaina matsi. Kaikki kova duuni on tehty. Elikkä sparrit, kaikki nämä kovimmat on tehty jo. Mutta otetaan nyt vaan semmoista pientä valmistautumista. Ja hyvältä näyttää. Mä uskon, että me tullaan kahden vyön kanssa takas Suomeen. Hommasta ei tule mitään, jos ei sun tiimi ja sä itse usko siihen tulokseen. Ja vanhat merit ettei paina kehässä mitään. Siellä katsotaan päivän kunto. Ja aina kun on kaksi miestä vastakkain, aina on mahdollisuus. Kova luotto itse ja voitto koteen. Joo. Nyt on hyvin lähtenyt toi viimeinen viikko, nyt on lauantai. Ja tänään oli niin kuin kaikista kovin treeni, 10 erää sparriin, 3 minuuttia, 1 minuutin tauolla. Ja tosi hyvä fiilis, paino on 5 kiloa, sen voi vetää nesteestä pois. Mut tosi vahva fiilis, niin kun näkee, että mies on kunnossa. Ja vastustajasta se on kans vasuri. Ja se on otellut jokkaus ja tyrmännyt jengi. Ja mä luulen, että tulee aika tasainen matsi. Joo, ei edes kertonut, mutta se on joku Ranska tittelimatsi. Siellä voitaan joku vyö. Mä en tiedä, mikä liitun vyö, mutta mä menen sinne ryöstään se kuitenkin. Vastustaja mua on vähän pidempi, mutta se on niinku K1 tyyli. Lyö, potki alas, lyö, potki ylös. Niin mä ajattelin mun taktiikalta, mä menin klintsaan hakee elbow. Vaikka siinä on kyynärpää suoja, mä oon tyrmännyt aikaisemmin jengin kyynärpää suoja, ei siinä mitään ongelmaa. Mutta joo, hyvä fiilis. Kohta lähdetään, viikko enää jäljellä. Painopudotus, se menee hyvin. Vaikka se on ihan helvetti, jengi ei tiedä mitenkä se on, mutta kyllä näkee miten mä pudotan painoa. Ja nyt on 72 kiloa, 66 on tavoite. 7 päivää jäljellä. Let's go, motherfuckers. Mitä siellä? Lyö ulos. Yeah.
Muistaa se maitokoppa lähtenä. Mika päivä Suomen lähdetään Ranskaan aamussa. 5,5 kiloa enää jäljellä. Siis paljon pitkä. Helppo. Helppo. Mä oon tarvinnut 5, ettei mitään. Tää on ihan... Mä syön tää aamupalaksi. Loput kilot mä syön vasta Pariisissa. Kaikkee patonkeja ja kaikkee. Mä mitä jäni? Patonki ja viini. Mä tiedän, että se on Pariisin matkat. Eiffeltornin nähtävyydet ja... Miten viimeksi juotiin viini ennen puntariin, niin se lähtee hyvin painoon. Hyvä paino vedetty Suomessa. Ranskassa jatketaan. Joku veikkaa, että 4,5. 2 kiloa huomenna. 2 kiloa perjantai. No niin. See you there. See you.